Northern Light-saunat Saunastoressa ovat oikeita suomalaisia saunoja, jotka on tehty Suomessa. Northern Light-saunat ovat ainutlaatuisesti suunniteltuja ja erittäin hyvin valmistettuja, antaen sinulle saunomisen iloa vuosiksi eteenpäin. Hei, nimeni on Tapani Aho. Olen Saunastoren toimitusjohtaja ja minulla on ilo ja kunnia esitellä sinulle alkuperäiset Northern Light-saunat täällä Saunastoressa. Olemme ylpeitä siitä, että voimme tarjota sinulle Northern Light-saunoja, jotka ovat ainutlaatuisia muotoilultaan ja erinomaisia arvoltaan. Saunoja, joista olet ylpeä ja nautit pitkälle eteenpäin. Northern Light-saunoissa on monia erityisiä yksityiskohtia, jotka tekevät niistä ainutlaatuisen. Saunomiskokemus on pehmeä, todella rentouttava, ja tämä on saunan ilmankiertojärjestelmän ansiota, joka kierrättää ilmaa saunassa perinteiseen tapaan. Northern Light-saunoissa on mittava valikoima vakio- ja lisävarusteita, jotka tekevät niistä lämmön ja rentoutumisen keitaan. Northern Light-sauna on helppo asentaa käyttäen muutamaa perustyökalua. Pienet kylpyhuonesaunat toimivat 230 voltin verkkovirralla, eikä niitä kiinnitetä huoneen rakenteisiin eikä huoneen ilmanvaihtojärjestelmään millään tavalla. Saunoissa on käytetty vain valikoituja materiaaleja, ja jokainen yksityiskohta on tarkkaan suunniteltu. Vaikuttavasta listasta optioita ja lisävarusteita voit muokata oman saunasi omien mieltymystesi mukaan. Meillä on sinulle uskomaton valikoima eri saunamalleja ja kokoja, joten käytä hämmästyttäviä suunnittelutyökalujamme tutustuaksesi ja löytääksesi oikean saunamallin kotiisi tai liiketilaasi. Ota huonetilastasi kuva ja lataa se tietokoneelle ja sitten löydät tilaan sopiva sauna. Se on todella helppoa. Jos sinulla on lisää kysymyksiä, lähetä meille viesti tai soita, sillä olemme täällä auttaaksemme sinua. Tilaa Northern Light-sauna jo tänään.